Erilaiset lihaskireydet voivat pienentää nivelen liikelaajuutta, jolloin liikkuminen ei ole enää niin ergonomista ja turvallista. Kotona arkiaskareissakin huomaa, miten tärkeää nivelten liikkuvuus on. Ikääntyminen lisää liikelaajuuksien pienenemistä ja lihasten jäykkyyttä. Venyttelyllä pystytään lisäämään lihaksen aineenvaihduntaa sekä ylläpitämään ja lisäämään nivelten liikelaajuutta. Venyttely voi ehkäistä myös rasitusvammoja. Liikkuessa lihakset lämpenevät ja aktiivisuus kohoaa, joten liikunnan päätteeksi olisi hyvä rauhoittaa sekä keho että mieli liikunnan rasituksesta. Loppuverryttelyssä tehdään usein staattisia venyttelyjä. Staattisessa venyttelyssä pidetään venytystä tietyssä asennossa, esimerkiksi puoli minuuttia. Lyhyen taukoliikuntaan sopii paremmin dynaaminen venyttely, jossa tehdään esimerkiksi pumppaavia ja avaavia pyörittely- ja heilautusliikkeitä. Venyttelyssä voi käyttää apuvälineinä esimerkiksi keppiä, tuolia tai pyyhettä. Tänään me teemme dynaamisen venyttelyn. Toivottavasti saadaan poistettua kireyksiä niin kehosta kuin mielestä. Tule mukaan! Voit tehdä nämä seuraavat venyttelyt joko istuen tai seisten. Ole hyvässä tukevassa asennossa, jalkapohjat maassa ja pyöritä käsiä vuorotellen oikea ja vasen. Rauhallinen iso ympyrä. Aluksi voi olla, että tuntuu, että ne kädet eivät oikein pyöri, että on vähän jäykkänä paikat, mutta pikkuhiljaa pyöriminen lähtee onnistumaan paremmin. Tee liike semmoisella liikeradalla, mikä sulle itselle on sopiva. Älä yritä turhaa tehdä liian isolla, jos se kiristää tai sattuu liikaa. Ja vaihdetaan suuntaa, oikea taakse ja sitten vasen. Voit antaa tässä katseen kääntyä käden mukaan. Ja pari kertaa. Ja viimeinen. Kallista sitten oikea korva kohti oikeaa olkapäätä. Vie leuka kohti rintaa. Ja korva kohti vasenta olkapäätä. Ja nosta pää ylös. Vasen korva kohti vasenta olkapäätä. Leuka rintaan, pyöreästi, pehmeästi, korva kohti oikeaa olkapäätä ja pää ylös. Jatka tätä liikettä puolelta toiselle ja vasemmalle. Pikkuhiljaa. Lähde suurentamaan liikettä. Ota ylävartaloa mukaan, kylkeä. Anna yläselän pyöristyä. Korva kohti olkapäätä. Pyöristä yläselkää. Kädet tulee vähän roikkumaan siihen eteen. Ja sitten taas ylös. Kallista, kylki on mukana. Ja sieltä ylös. Ja korva kohti olkapäätä. Ja ylös.
sieltä mukavasti yläselkäkin alkaa lämpenemään, samoin kyljet. Ja vielä takaisin. Ja ylös. Tuo kädet eteen. Avaa täältä oikeaa kättä sivulle ja tuo takas keskelle. Ja sitten vasen. Ja keskelle. Ja oikea. Ja keskelle. Ja vasen. Ja keskelle. Oikea. Ja keskelle. Ja takaisin. Vielä mennään. Sinne asti, mihin käsi sillä tavalla rennosti menee, ei tarvi väkisten yrittää sitä viedä sinne ääriasentoon asti. Rintalihakset, yläselkä lämpenee tässä liikkeessä. Aina vuorotellen tuot käden sinne sivulle ja eteen ja kaksi viimeistä. Sitten sä voit ottaa siitä läheltä itsellesi tuolin avuksi seuraaviin liikkeisiin. Tämän seuraavan venytyksen voit tehdä täällä tuolilla istuen tai seisten. Näytän ensin tämän istuvan version. Eli istut tuolissa, että sulla on molemmat jalkapohjat maassa. Vie oikean jalan kantapää maahan. Kallistu tästä suoralla selällä alas ja nouse ylös. Tällainen pumppaava liike saat sinne oikean jalan takareiteen venytystä. Jos haluat tehdä tämän seisten, voit nostaa jalan pienen korokkeen päälle ja täältä kallistaa ja nostaa ylös. Muista pitää selkä suorana molemmissa tavoissa. Ja vaihdetaan toinen jalka. Kanta sinne lattiaan tai korokkeen päälle ja kallistu sieltä ja nouse ylös. Tällainen pumppuliike. Takareisi venyy tässä liikkeessä. Ja nämä tosiaan tämmöiseen taukoliikuntaan nämä tämmöiset pumppaavat liikkeet, pumppaavat venyttelyt sopii paremmin kuin semmoiset pitemmät venyttelyt. Ja vielä kerta. Hyvä. Sitten seuraava tulee pakaralle. Istu tuolilla ja ota oikea jalka siihen ristiin. Voit nostaa sen ihan kunnolla tänne ristiin, jos saat. Tai sitten tuosta säären kohdalta. Ota käsillä kiinni siitä polvesta. Ja nyt vedä sitä polvea kohti rintakehää ja päästä alaspäin. Kohti rintakehää ja alas. Eli tämä koukkujalan pakara siellä tunnet liikkeen. Vaihtoehtoisesti voit tehdä liikkeen myös, että nostat jalan kantapään tuohon polven päälle ja täältä kallistut ja ylös. Kallistus ja ylös. Kaksi vaihtoehtoa tehdä tätä liikettä. Tämmöistä pumppaavaa liikettä tehdään. Hyvä, vähän jalat toisipäin. Eli taas tämä kevyempi versio. Eli sieltä jalasta kiinni ja pumppaat sitä. Vähän niin kuin kohti tuonne vastakkaista kainaloa. Taikka sitten kantapolven päälle ja täältä kallistus.
hyvä. Te voit vähän ravistella. Käänny sitten tuolissa tällä tavalla sivuttain istumaan. Ja pujota jalka tuonne, niin kuin toinen polvi kohti lattiaa. Kädellä voit ottaa selkänojasta kiinni. Ja nyt haetaan tuohon etureiteen ja lonkan koukistajaan semmoista pumppaavaa liikettä. Eli työnnä kantapäätä taaksepäin ja palauta taas paikalleen. Työnnä taaksepäin ja palauta. Tunnet, kuinka siellä lonkan koukistajassa tuntuu venytystä ja palauta. Työnnä taaksepäin ja palauta. Vielä muutama kerta. Ja viimeinen. Hyvä, ja käänny toisipäin. Taas kädellä voit ottaa tukea tuolin selkänojasta. Toinen jalkapohja maassa. Reunalla oleva jalka kantapää ilmassa. Ja sieltä työnnät polvea ja jalkaa taaksepäin ja palautat taas omalle paikalle. Ja työnnät taaksepäin ja viereen. Ja taaksepäin. Taas tunnet, kuinka siellä lonkan koukistajassa etureidessä tuntuu venytystä. Ja pari jäljellä. Ja viimeinen. Hyvä. Toivottavasti venyttely vetreytti kehoa ja mieltä. Lopuksi vielä teille pohdittavaksi ja keskusteltavaksi muutama kysymys. Miltä venyttely tuntui? Vähenikö lihaskireydet? Piristyykö mieli? Kirjatkaa kommentit ylös hankemateriaaliin. Kiitos osallistumisesta.